Kun sä luet tän, sä varmaan jo tiedät, että olisi ehkä pitänyt kertoa äidille. Eilen me ostettiin Nikon ja Oskarin kanssa zippupensaa. Joo, ne siis myy sitä lapsille. Ensin me valeltiin futispallo sillä ja sytytettiin se tuleen. Se näytti ihan joltain tulimeteoriitilta, kun sitä potkaisi. Me kuvattiin se, niin voit sitten katsoa ja miettiä, miksi me edes tehtiin tää. Sitten me kaadettiin bensaa kokispulloon ja mä tiputin sinne tulitikun. Toivottavasti sulla on vielä kaikki sormet, koska mulla ei oo. Se pullo teki sellaisen pff, tuli vaan poltti, mutta 2 sormea. Sattui ihan sattui. Mä menin kotiin ja tungin sormet heti kylmän veden alle. Sitten äiti tuli. Tietenkään voinut sanoa, että oltiin leikitty jotain pyromaaneja, niin mä kaivoin kaapista jonkun kattilan ja täytin sen vedellä. Mä lillutin mun sormia siinä kattilassa niin kuin jotain nakkikeittoa. Sitten äiti tuli keittiöön ja mä piilotin sormet selän taakse. Mä esitin, että ei tässä mitään. Kun mä menin nukkumaan, mä otin sen kattilan mun sängyn viereen ja pidin sormia siellä. Mutta niitä poltti silti ja sit mulla oli pakko mennä taas vesihanan alle. Kello oli varmaan 3. Ja just silloin äiti heräsi.